Tervehdys sinne Rovaniemelle. Mä oon Jasper Pääkkönen. Olisin mielelläni tullut paikalle, mutta työt estivät sen, mutta olen vahvasti hengessä mukana. On tosi osuvaa, että tämä seminaari on siellä Rovaniemellä entisen, kenties Euroopan parhaan Lohijoen rannalla. Eli teemaan hyvin sopiva lokaatio. Mun tämmönen niin kuin lohiherääminen, voisi sanoa, tai havahtuminen, tapahtui yli vuosikymmen sitten Alaskan matkallani, jossa mä huomasin, että joka ikisen pienen kylän ja pienen kaupungin kylteissä toistui koko ajan sama teema, eli lohi. Alaskassa on paljon vapaana virtaavia jokia, joihin nousee suuria määriä lohta, joten tämä lohen ympärille rakentunut kulttuuri ja elämäntapa on pysynyt siellä elossa vahvana. Ja kun katseli sitä, kuinka vahvasti lohi oli läsnä kaikkialla, niin ei voinut olla ajattelematta ja ymmärtämättä aika kouriin tuntuvasti sitä, kuinka toisin pohjoisessa Suomessa voisi asiat olla, jos meidän lohijoissa vielä lohi polskisi. Ja kun siellä Rovaniemellä olette, niin ja siinä melkein entisen Lohijoen rannalla, niin on hyvin relevanttia pohtia asiaa myöskin tästä vinkkelistä. Tämä jokien patoaminen oli luonnollisestikin tarpeen silloin sotien jälkeen, kun Suomi kipeästi tarvitsi vaurautta ja energiaa ja sitä sähköä ja sähkön tuotantoa piti rakentaa. Se oli kiistatonta, että näin piti toimia, mutta virhe, joka silloin tehtiin, ja suoranainen ympäristörikos, joka silloin tehtiin, oli poliittinen päätös lohen tappamisesta sukupuuttoon. Sillä, että ei rakennettu minkäänlaisia toimivia ohitusuomia, nousuväyliä näiden patojen ohi jäljellä oleville kutualueille. Ja tämä ei suinkaan johtunut osaamattomuuden puutteesta tai tiedon puutteesta, koska naapurimaissa, jopa Venäjällä, oltiin jo pitkään rakennettu kalateitä vesivoimalaitospatojen yhteyteen. Eli kyse oli mun ymmärtääkseni lähinnä poliittisesta päätöksestä tappaa lohi kertalaakista, jotta sen perään ei kukaan jäisi haikailemaan. Mitä tämä sitten aiheutti? Siitä on ihan väitöskirjojakin kirjoitettu kulttuurisesta traumasta, jonka tämä jätti, kun lohi kertaheitolla Kemijoesta ja muista pohjoisen mahtijoista katosi. Lohen mukana katosi tietysti olennainen osa suomalaista pohjoisen Suomen luontoa, eikä pelkästään lohen mukana, vaan niiden kuohuvien koskien ja sen virtavesiluonnon mukana, joka patojen myötä menetettiin. Mutta luonnon lisäksi häviäjänä oli pohjoisen kulttuuri ja elämäntapa. Vuosikymmeniä, vuosisatoja lohi oli tuonut pohjoisen alueen ihmisille kesällä tullessaan vaurautta ja ruokaa, joissa yhtäkkiä polski lohi. Pitkän ja vaikean talven jälkeen sitä lohta kalastettiin, eikä se ollut pelkästään ravinnon lähde, vaan sen lohen ympärille oli tietysti olennaisena muodostunut omanlainen kulttuurinsa ja elämäntapansa, joka tosiaan patojen myötä kertalaakista pyyhkästiin pohjoisesta Suomesta pois. Ja maan tapa Suomessa käsitellä traumoja tietysti on semmoinen vaikeneminen. Hammasta purren hyväksyttiin tämä trauman aiheuttanut katastrofaalinen muutos elämässä. Ja moni perhe vaikeni ikiajoiksi, moni ihminen vaikeni siitä ikiajoiksi ja siitä ei ole juurikaan puhuttu. Kunnes nyt viime aikoina tämä keskustelu on noussut yhä vahvemmin tapetille. Mun mielestä on tosi mielenkiintoista, että tässä keskustelussa on ikään kuin kaksi puolta, on vastapuolet. Toinen vastapuoli on vesivoimayhtiöt. Käytetään nyt esimerkkinä Kemijoki Oy:tä, joka on valtio-omisteinen vesivoimayhtiö. Toisena vastapuolena on tietysti luontoihmiset ja tutkijat ja kalastajat ja matkailuala ja niin poispäin, ja viranomaiset. Ehkä tärkeimpänä pointtina nimenomaan viranomaiset, ja viranomaisesta voi juontaa tämän asian koskemaan myöskin Suomen hallitusta ja eduskuntaa.
Suomen hallitus on linjannut hallitusohjelmassaan, että sen tavoitteena on vaelluskalojen elinolosuhteiden parantaminen, toimivien ohitussuomien rakentaminen, pohjoisten jokien lohikantojen elvyttäminen ja monta muuta virtavesien ennallistamiseen ja kunnostamiseen liittyvää pyrkimystä. Siis meidän hallitus on linjannut, että näin tulisi toimia. No, mitä tähän sanoo valtion itse omistama yhtiö Kemijoki Oy? Se ilmoittaa, että ei käy päinsä. Vastustamme tätä korkeimpiin oikeusasteisiin saakka, joka saa mun mieleen vahvasti nostaa kysymyksen siitä, että missä on valtio-omisteisen yhtiön yhteiskuntavastuu ja ympäristövastuu. Ja jos valtio-omisteinen yhtiö on valmis taistelemaan hallitusohjelman pyrkimyksiä vastaan ja viranomaisen asettamia velvoitepäivityspyrkimyksiä vastaan, niin kuinka me koskaan voisimme olettaa tai odottaa, että yksityisomisteiset yhtiöt saattaisivat toimia jollain tavalla vastuullisesti, jos valtio-omisteinen yhtiö näyttää tämmöistä esimerkkiä. Se on asia, joka minua jaksaa kerta toisensa jälkeen hämmästyttää. Vesivoimayhtiöt tietysti aina toistelevat samaa viestiään, eli kaikkien näiden toimenpiteiden pitäisi perustua vapaaehtoisuuteen ja pyritään tutkimaan ja suositaan vapaaehtoisia toimia. Mutta tässä on ollut aika monta vuosikymmentä toimia vapaaehtoisesti ja niin kuin kaikki tiedämme, niin juuri mitään toimenpiteitä ei olla tehty. Joten se siitä vapaaehtoisuudesta, kun vapaaehtoisia toimia ei tehdä, niin silloin viranomainen pyrkii asettamaan niitä velvoitteita. Ja kun viranomainen pyrkii asettamaan velvoitteita, niin vesivoimayhtiö kansankielellä saa niin sanotun itkupotkuraivarin ja ilmoittaa taistelevansa viranomaisen asettamia velvoitteita ja tavoitteita vastaan. Mä oon vahvasti itse sitä mieltä, että nyt on aika merkittäviin toimiin. Toivon, että seminaari on antoisa tältä osalta. Toivon, että siellä käydään kriittistä keskustelua, avointa keskustelua ja perataan asioita perinpohjaisesti läpi. Vesivoimayhtiöiden puheenvuorojen sisällön itse paikalle pääsemättäkin uskon tietäväni jo etukäteen. Valitettavasti en usko, että sieltä mitään, ikävä kyllä. Toivon, että olen väärässä ja olisin äärimmäisen onnellinen, jos minut tässä tapauksessa todistettaisiin väärässä olevaksi. Mutta ikävä kyllä pelkään, että en ole väärässä ja vesivoimayhtiön viesti on sitä samaa, tai yhtiöiden viesti on samaa, kun tässä vuosien ja vuosikymmenien aikana ollaan totuttu kuulemaan. Mutta Suomi kaipaa vapaita virtavesiä. Pohjoisen Suomen alue ansaitsee elinvoimaiset lohikannat. On aika palauttaa lohi pohjoisen Suomeen. Ja monestakin syystä tietysti luonto on itsestäänselvä syy, mutta ajatellaan hetki vaikka pohjoisen matkailuelinkeinoa. Pohjoisen Suomen matkailuhan on kovassa buumissa, mutta se matkailu keskittyy hyvin pitkälti talviaikaan. Ajatelkaa kuinka erilaiselta kaikki ne pienet Kemijoen valuma-alueen varren kunnat ja pienet pitäjät ja paikkakunnat näyttäisi, jos joessa olisi lohta. Rovaniemen kesämatkailu näyttäisi erilaiselta. Levin hiihtokeskuksen alueen kesämatkailu näyttäisi varsin erilaiselta. Puhumattakaan kaikista niistä pienistä muuttotappioisista paikkakunnista, niistä lukemattomista alueista, jotka matkailun kautta sais tarvittavaa piristysruisketta. Haluaisin päättää nämä terveiseni toivomukseen siitä, että lohi palautetaan pohjoisen Suomen alueelle entisiin mahtaviin lohijokiin ja totean, että lohi tulee takaisin. Siellä paikan päällä on monta tahoa, monta ihmistä, jotka ovat tämän asian kanssa tehneet pyynteetöntä, pitkäjänteistä työtä. Ja vaikka välillä tämä tuntuu taistelulta tuulimyllyjä vastaan ja siltä, että mikään ei täällä Suomessa tule muuttumaan, niin haluaisin muistuttaa, että samalla tavalla ajateltiin, että turhien patojen purkaminen vielä 10
vuotta sitten se Suomessa tuntui täysin mahdottomalta ajatukselta. Se, että turhia patoja purettaisiin ja koskivesiä ennallistettaisiin. Nyt se on arkipäivää. Aivan samalla tavalla tulee tapahtumaan myös tämän lohen palautuskysymyksen kohdalla. Niitä luonnonmukaisia ohitusuomia, jolla ei pelkästään mahdollisteta lohen vaellusta yläjuoksulle ja turvallista vaellusta alajuoksulle, vaan rakennetaan puuttuvia patoaltaiden alleen jättämiä kutualueita. Toki hyvin pienessä määrin verrattuna siihen, mikä alkuperäinen tilanne on ollut, mutta silti saadaan kompensoitua edes pieni murunen siitä ympäristölle aiheutetusta haitasta. Niiden aika on pian. Ja kohta, jos ei muuten, niin pakon edessä, viranomaisten asettaman pakon edessä, vesivoimayhtiöt ovat velvollisia näitä luonnonmukaisia ohitusuomia rakentamaan. Niin, että ne varmasti ovat toimivia, avaavat toimivan vaellusyhteyden vaelluskaloille ja muulle eliöstölle, mutta myöskin tarjoavat paljon kaivattua lisääntymisaluetta, kutusoraikkoja, poikastuotantoalueita näihin padottuihin jokiin. Lopetan terveiseni tähän. Totean vielä viimeiseksi, muistutan kaikkia, lohi tulee takaisin. Jaksetaan tehdä työtä sen eteen.